Tervehdys Riihimäeltä ja Sakon tehtaalta. Muutama vuosi sitten Chapuis Arms siirtyi Beretta Holdingin osaomistukseen ja Sako on siitä lähtien tuonut Chapuisin tuotteita maahan. Ja tällä kertaa katsellaan rinnakkaispiippuisia haulikoita, mistä tämä pieni ranskalaispaja on erityisesti tunnettu. Tässä mulla on esitteillä ihan niin kuin meidän perushaulikko rinnakkaispiippunen. Nämä kulkee mallimerkinnällä RGP tai UGP, riippuen siitä, onko ejektorit vai ulostyöntäjät. RGP-malleissa meillä on ejektorit ja UGP-malleissa meillä on sitten ulostyöntäjät. Aseet on klassisesti muotoiltu englantilaisella perällä. Toki on myös saatavilla sitten tilauksesta niin kuin pistoolikaava perä tähän aseeseen ja näitä pystyy kustomoimaan, mikä on niin kuin Chapuin ehdoton vahvuus, eli jopa tämmöistä ihan perusmallia pystyy helposti upgradeaamaan. Puuluokan vaihdolla pystyt valitsemaan itse tähän kaiverrukset, minkälaisia kaiverruksia tähän kehykseen tulee ja erilaisia viimeistelyjä sitten sen kehyksen suhteen. Myös liipasin on valittavissa sillä, että edullisin malli meillä on siten, että meillä on nämä 2 liipasinta tässä, mikä on tietysti klassinen rinnakkaispiippusen haulikon toimintamalli. Ja piipun valitsinta meillä ei näissä ole, mutta meillä on automaattivarmistin, eli piiput käy poikki näissä, niin ase varmistaa itsensä. Ja sen jälkeen kun siirrytään siihen riistatilanteeseen, niin metsästäjän tulee muistaa, että tökätäänpä se varmistin pois päältä, että ollaan ampuma valmiina. Kalibereita meidän valikoimissa on 12 ja 20 ja piipun pituuksia on sitten erilaisia 26, 28 ja 30 tuumaisilla piipuilla. Chapuis standardina on Mobile Choke supistajat taikka sitten kiinteillä supistuksilla, mitä pystyy valitsemaan sitten puolikasta ja 3-varttista, mitä sinä haluaa ja jopa niin kuin täyssuppeitakin, mutta tälle päivälle mä lähtisin ihan suosittelemaan niitä täyssuppeita kiinteitä supistajia, koska nyt ollaan vahvasti siirtymässä siihen korvaavien haulimateriaalien käyttöön, niin niiden käyttäminen sitten täyssuppeilla piipulla niin on pikkainen riski sitten tulevaisuudessa. Nämä on erittäin hienoja tuotteita, hyvin viimeisteltyjä, klassisia metsästystuotteita, mutta myös varsin maltillisen hintaisia, että me pysytään niin kuin tämmöisessä perusmallissa niin siellä 3-4 tuhannen euro hintahaarukassa riippuen siitä vähän mitä varusteita se asiakas siihen aseeseen haluaa. Sitten toinen ase, mikä mulla on tässä näytillä pöydällä, niin on sitten rinnakkaispiippusten mallien niin Artisan-malli, eli kulkee mallimerkinnällä Chapuis RP Artisan ja se on sitten sellainen malli, mihin sitten asiakas pystyy kustomoimaan ihan mitä se haluaa, pääsee valitsemaan puut, pystytään tekemään mittaperällä tällainen puu ja sitten näyttävät sivulevyt on tässä sitten, mitkä asiakas voi valita sitten omanlaisensa kaiverrukset ja tähän malliin justiinsa ollaan haluttu tehdä tänne meidän Pohjolan oloihin, niin meillä on täällä toisella puolella teeri ja toisella puolella metso ja on käsin kaiverrettuja tuotteita ja siitä huolimatta, vaikka tässä on paljon käsityötä näistä puista lähtien, kun asiakas lähtee sen valitsemaan, tehdään mittoihin, tehdään nämä kaiverrukset, niin meillä on aika maltilliset toimitusajat, että nopeimmillaan tällaisen aseen voi saada tilauksesta noin 6 kuukaudessa, mikä on aikamoinen suoritus, mutta se on ehkä sen Chapuin tehtaan hyviä puolia, että pieni tehdas, erittäin joustava ja tekevät suurella intohimolla siellä erittäin hienoja tuotteita. Nyt ei muuta kuin lähtekääs kauppialta kyselemään Chapuis rinnakkaispiippuisia haulikoita, niin sieltä pääsee klassiselle esimerkiksi seisovilla koirilla riekkojahtiin.